Sen jälkeen otetaan. Okei. Kiitos herralle. No niin, rakkaat, kuinka moni teillä on teistä rukoille uusin kieli? Puhuu sillä kielellä. Kädet ylös, onko kaikki? Puhuuko kaikki uusin kieli? Kädet ylös, joka puhuu uusin kieli. Onko joku, joka ei ole vielä saanut, ettei puhu uusin kieli? Täällä laboratoriumi, joitsi kuormas, laboratoriumi, joitsi kuormas, siis ja suomessa. Kaikki ei puhu uusin kieli siellä. Raimo, puhuu sä uusin kieli? Joo, amen. Kiitetään siitä, me rukoillaan sitä tänään. Jos on joku, joka ei vielä puhu, niin saa puhua tänään. Kiitos Herralle siitä. Koska mulla on rukousaiheena. Kiitos Herra. Shavara torvedioitsin kuereen. Ne, jotka puhuu uusin kielen, rukoillaan heti kielillä. Hengessä. Shavara torvedioitsin. Aha, Shavara torvedioitsin kuormas. Shavara torvedioitsin kuormas. Sakara torvedioitsin kuormas. Shavara torvedioitsin kuormas. Shavara torvedioitsin kuereen. Siies ja sua. Shavara torvedioitsin kuormas. Sakara torvedioitsin. Mikä sun nimi? Oliko sun nimi Petri? Tuli terveeksi tekemisen lahja. Onko se terveeksi tekemisen lahja? Vai onko sulla jotain tätä? Tuli terveeksi. Mun parani se, että kiitti parani. Aamen! No niin, tuota terveeksi. Terveeksi. Kiitos herrat. Petri julistaa, todistaa sitä tänään. Halleluja! Glory be to God. Herra tietää kaiken. Kiitos herralle. Savara Torvedi, oot sinun varma. Savara Torvedi, kiitetään näistä ihmeistä, herra, mitä sinä tiedät omiesi kohdalla. Mikään herra Egyptin vaiva ei pysy Israelissa. Kiitos herra, että paransit rakkaan veljemme Herran Jeesuksen nimessä. Kiitos herra siitä, että hänellä on kirkas kruunu. Herra, ja myöskin käytät häntä sairaiden parantumisessa. Kiitos herra, mä näen, että sun kädet on voidellut. Laske rohkeasti kätesi sairauden päälle ja ne tulevat terveeksi. Ja kalaa on oleva paljon. Herra käyttää sua myöskin varmasti, tämä on mun oma ajatus, mutta Marikan kanssa yhdessä me kiitetään siitä, että saadaan kutsua sieluja sisään Herran Jeesuksen nimessä. Ylistys ja kunnia, Herra. Kiitos Jeesus, mitä teet. Henkilökohtainen todistusvoima. Halleluja. Shavara torvedioitsin kuereme siias jesua. Shavara torvedioitsin kuereme siias jesua. Kiitos Herra, että saamme antaa kaikesta kaiken kunnian ja hyvyys ja laupeus on tehnyt meidät suureksi. Kiitos Isä. Halleluja. Shavara torvedioitsin kuorema. Shavara torvedioitsin kuorema. Sakara torvedioitsin kuorema. Shavara torvedioitsin. Julistetaan myöskin rakkaalle veljelle Nallelle täyttä terveyttä. Onko sulla tullut tulokset? Ei, me kiitetään siitä, Herra. Tulokset on terveet Herran Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra siitä. Herra, siunaamme häntä suurella seurakuntana Jeesuksen nimessä. Kaikki tulokset on puhtaat. Kiitos Herra siitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja. Shavara torvedioitsin kuereme siias jesua. Shavara torvedioitsin kuereme siias jesua. Shavara torvedioitsin kuereme. Ei kompromissia. Me kiitetään Herra, että me ei tehdä Jumalan sanan kanssa kompromissia. Kiitos Herra siitä. Kiitos uskon rukouksesta, joka toimii Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra. Kiitos Herra. Kiitos, että käytät myös Jormaa väkevällä tavalla. Väkevällä tavalla Jeesuksen nimessä. Hän on oikein semmoinen lempeä sotilas, jolla on rakkauden kautta vaikuttava usko. Kiitos Herra siitä. Ylistys ja kunnia. Halleluja. Kiitos Isä. Jokainen meistä on niin kuin pasuna, Jumalan pasuna. Ja siitä lähtee kirkas ääni. Halleluja. Mä näytän nyt tällaisen jutun. Se nyt toimii tässä. Se toimii silloin, kun Herra haluaa. Mutta näin. No niin, sieltä lähtee. Halleluja. Ai, glory be to God. No niin, tää oli ihan ilahduttavaa. Nyt rakkaat, Jumalan sana sanoo näin, että Herra voi tehdä enemmän, monin verroin enemmän, kuin me osataan edes arvaa tai pyytää. Ja Luukkaan evankeliumissa luvussa 18, jakeessa 3, Herra sanoo meille näin. Tai puhut vertauksen siitä, että heidän tulee aina rukoilla eikä väsyä. Amplified sanoo sen näin. Jeesus kertoi heille vertauksen siitä, että heidän tulee aina rukoilla, eikä muuttua pelkuriksi. Pyörtyä, menettää rohkeuttaan, vaipua toivottomuuteen tai antaa periksi. Koska Herra toteuttaa aina sanansa, niin kuin Petrin kohdalla, niin Herra toteuttaa sanansa meidän jokaisen kohdalla. Pyhä henki avaa aina ulospääsyn. Mikään asia ei ole liian myöhäistä. Lasarus oli 4. päivää jo haudassa, mutta Herra herätti hänet kuolleista. Eli Jumalan henki avaa aina ulospääsyn, kun me vaan ollaan pitkäkestoisia, peräänantamattomia ja se rukous on Jumalan sanan mukaista. Eli peräänantamaton usko
liikuttaa Jumalaa, ei jatkuva naukutus, mitä minä olen joskus harjoittanut. Herra oli naukuttanut jostain asiasta. Herra tietysti kestää sen meidän naukutuksen, mutta mieluummin se on uskonhenkinen rukous, koska hän katsoo, että vau, tällä lapsella on sinapin siemenen verran uskoa. Eli ei tarvita edes autolaskillista, riittää sinapin siemenen kaikista pieni siemenistä. Niin siitä tulee valtava puu. Se on Jumalan kaltaista uskoa, sinapin siemen. Okei, mutta mitä rukous sitten on? Me tietää, että se, joka osaa puhua, osaa rukoilla, niin kuin rakas veljemme Samuel täällä on sanonut, joka osaa puhua, osaa rukoilla. Rukous on sydämen puhetta Herralle. Ja meidän ei tarvitse niin kuin esittää Herralle, että asiat olisi paremmin kuin ne on, vaan me voidaan tuoda, vähän niin kuin Raamatus muistatte, se Hanna, joka toi sydämensä tuskan, tai ihminen voi tuoda sen tilanteen rehellisesti Herran eteen. Esimerkiksi asia, jos on jäänyt johonkin kiinni ja tulee tehdä siitä parannus, niin Askolla oli hyvä, kun hänellä oli toi, se ei ole salaisuus, että hän veti röökiä tosi paljon ja jotkut vapautukin täällä, ne näki, että joo, tolta uskaltaa mennä pyytää rukousta, mutta sitten tietysti se vaikuttaa, jos on 50, yli 50 vuotta vetänyt röökiä, niin sitten alkoi keuhko tuolla semmoista, Koita pysyä ruudussa. Mä yritin. Niin sitten musta oli aina, kun Asko rukoili tälle, että Herra, että mä tukenut tämän pullaan, jos se tauta. Ja sen jälkeen se lähti. Että siinä ei tarvi olla, oi Herra, sinä näette, että tässä on tämä. Hän sanoi sen noin ja Herra vapautti hänet siinä. Se oli musta mainio. Ihmisellä on tietysti erilaisia juttuja, mutta kaikilla voi olla erilaisia haasteita. Ymmärrätte, mä en nyt, vaan jollakin voi olla mitä tahansa, anteeksi antamattomuutta tai jotain muuta. Ne voi tuoda Herralle. Jokainen meistä joutuu pahoin iskuun ja voidaan kärsiä loukkaantumisesta tai muusta. Ne on tärkeää tuoda Herralle asiat, tai jos haluaa vapautua jostain tai saada apua. Ja jokainen ihminen tietysti, suurin osa ihmisistä, jos on putoava lentokone, varmaan huutaa, jossa joku ne auta. Mutta me ollaan Jumalan lapsia ja meillä on erityinen asema, että me voidaan puhua niin kuin taivaalliselle isälle. Okei, Matteus 6:9. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Toinen käännös sanoo, olkoon sinun nimesi kunnioitettu. Olkoon nimesi kunnioitettu. Tulkoon sinun kuningaskuntasi tai valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Me julistetaan Herran tahtoa omaan elämäämme niin kuin taivaassa, Jeesuksen nimessä. No sitten toinen korintolaiskirje 13:13. Herran Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon kaikkien teidän kanssanne. Mutta kuunnelkaa, miten Message-käännös sanoo näin. Herran Jeesuksen Kristuksen hämmästyttävä arvo, Isän Jumalan liiallinen rakkaus ja Pyhän Hengen läheinen suhde olkoon teidän kaikkien kanssa. Eli Herra on varannut enemmän kuin me osataan edes ymmärtää. Kaikki asiat ei tule välttämättä aina kaikissa käännöksissä esille. Eli se on ylenpalttinen, liiallinen rakkaus. Jumala on liiallisen paljouden Jumala ja liiallisen rakkauden ja arvonkin Jumala. Hänellä on tosi pitkä pinna, vaikka kaikki muut sun lähellä olisi menettänyt suhun kärsivällisyytensä, koska se on inhimillinen luonto. Mutta Herralla on tosi pitkä pinna, jos menet vaikka 100 kertaa saman asian kanssa. Oi Herra. Mutta Herra vastaa rukouksiin. Jotkut asiat tapahtuu nopeammin. Tänään muuten Karula kävi niin, että 5 nuorta poikaa, mulla oli erityisen hyvä päivä tänään, erikseen oli 2 tilannetta, toinen Keravalla ja toinen Tikkurilas, nuoret pojat otti vastaan Jeesuksen. Toiselle saa rukoilla jopa tätä hengellä täyttymistä, niitä kyllä nauratti se hirveästi, kun voi kielellä, mutta... Ja sitten koska Askohan on se puimuri, joka aina vetää suurimman osa. Ja sitten oli semmoinen, Kristian oli siinä lähettyvillä, niin siellä oli nuori tyttö, jonka puolesta mummo oli rukoillut. Ja hän otti Jeesuksen vastaan, saa rukoilla, julistaa synnit anteeksi hänelle. Ja nuoret pojat ottaa ehdottomasti parhaiten, tai nuoret miehet ottaa tosi hyvin vastaan, nykyisin. Se on ihan käsittämätön. Sitten on, että mitä ihmettä? Mutta sitten mäkin olen vähän rohkaistunut samalla kuin Asko, että vähän ehkä liian nuorelle meni sanomaan siinä, niin mä kysyin häneltä, että uskoiko sun äiti, että valmisteli sitä. Niin se äiti tulikin, oli tosi vihainen, ilmeisesti oli... Mä käsitän, että mahdollisesti ne oli hälyttänyt vartijat sinne, VR, että me häiritään ihmisiä. Agendan tapa on, että me mennään, kun vangit yleensä ottaa junaa, mistä me mennään puhumaan. Ja siellä oli ihan hälyttömän hyvin kohtaamisia. Mutta nyt tuli vartija, sitten Harri oli vielä siellä puhumassa jonkun kanssa. Mä näin, kun se vartija rupesi oikein kuulostelemaan, ajattelin ihan kuin jossain
niinku kommunisti vaan se puhukko sen Jeesuksesta. Se tuli siihen viereen, mutta Harri istui siinä penkillä vähän niinku jutteli, se ei voinut siihen puuttua. Mutta se meni jälkeenpäin kysymään, että Harri, siis toi mies sua. Mä näin sen, mutta me rukoiltiin kielellä, Harri autoon ja kauheita vauhtia lähti. Mutta me päästiin siitä alta pois, mutta joskus voi tulla vastustusta. Suomessa tulee tosi vähän. Poliisilta ei ole ikinä tullut. Edes korona-aikana, ei koskaan, koska mehän tehdään työtä. Siis sillä tavalla he ymmärtää tämän merkityksen. Vartijat voidaan hälyttää, jos on jonkun paikan. Niin kuin kadullahan saa julistaa vapaasti, mutta jos on joku kiho omistaa jonkun tietyn alueen, niin silloin me voidaan ajaa pois siltä alueelta, mutta ei kadulta koskaan. Asko voi puhua siitä lisää, hänellä on hyvät kokemukset näistä jutuista. Okei, mutta rukous on siis kommunikaatiota taivaallisen isän tai Jeesuksen kanssa tai taivaallisen isän kanssa. Jotkut on hyvin läheisiä pyhän hengen kanssa, miten sä nyt haluat. Rukoillaan isää Jeesuksen nimessä, mutta kuitenkin me voidaan vuodattaa sydämemme. Ja sitten myöskin läheisissä ihmissuhteissa, kuinka moni on huomannut, että kun miehet ja naiset on niin erilaisia, ja sitten mies käyttää vähän toisenlaista kieltä, ja meilläkin on esimerkiksi just tämmöisiä, että voi tulla loukkaantumiseen tai väärinkäsityksiä, Askolla vähän Kakolan korkeakoulu, ja mä oon itse ihan toisenlaiset perheet, vaikka tämmöinen opettajaperhe. Sitten mä voin. Ja silloin sun tulee, jos tulee joku väärinkäsitys tai loukkaantuminen, sinun tulee alkaa puhua, koska se väärinkäsitys selkeä. Kuinka monilla on ollut, tai ei tarvitse nostaa kättä, mutta on ollut sellaisia, että tulee ihan väärinkäsitys ja siitä tulee sellainen loukkaantuminen. Ja silloin tulee, me kun mentiin naimisiin, sellainen Chris Rawlings sanoi, että kommunikaatio. Eli pakota itsesi puhumaan, vaikka ei yhtään olisi vihainen kuin käärme, mutta puhu jotakin. Sitten se alkaa aueta, se turpa. Pahoinen haluaa tulla ihmissuhteiden väliin ja estää sen kommunikaation. Mutta meidän tulee myöskin Jumalalle puhua ja siitä se lähteekin, koska mehän, siis nainenhan haluaa nyt tämmöinen eri juttu, mutta nainen haluaa muuttaa hirveästi yleensä miestä aika usein ehkä tomerasti. Ja mutta kukaan mies ei niinku muuta. Se pitää heti alusta ymmärtää. Ainoastaan pyhähenki voi muuttaa sinut. Pyhähenki voi muuttaa sun asenteen. Tai yleisessä ihmissuhteissa pyhänkin vaikuttaa näin. Ja myöskin, jos on pelastumattomia ihmisiä, heidän vapaata tahtoa ei voi murtaa. Herra sanoo jopa, tahdotko tulla terveeksi. Vaikka me rukoillaan, Herra muuttaa asioita, Herra muuttaa ihmisten asenteita, jos he antavat. Mutta jos he eivät anna, Herra ei murra koskaan ihmisen vapaa tahtoa. Ei tarvitse edes mennä taivaaseen. Se on hurja juttu. Mutta Herra voi tietysti siirtää jostain tilanteesta pois, hän vaikuttaa niissä asemoineissa ja näin, mutta Herra ei murra kenenkään vapaata tahtoa. Se on ihan selkeä. Noidathan vaikuttaa niin kuin, että tee sitä. Sopimusrukouksella voi vaikuttaa tosi paljon. Esimerkiksi aviopuolista, jos ne tekee jossain sopimusrukouksen tai joku läheinen ystävä, kun sä teet sopimusrukouksen, tai jos oot yksin, niin tee sopimus suoraan Herran kanssa. Mutta sopimusrukous, sillä on valtava voima. Jos sä teet sopimusrukouksen ja molemmat olette sopimuksessa, niin se on siinä, Jeesuksen nimessä. Ja siksi vihollinen ei tykkää tällaisista asioista. Sopimusrukous, se on yksi vahvimpia rukouksen lajeja. Okei. No sitten juuri tästä, että tämä rukous, sillä on taivaallinen voima. Jotkut asiat ne muuttuu saman tien tällä tavalla näin. Ja joissakin asioissa tarvitaan tosi pitkäkestoista rukousta. Ja sitten on niin, että niin kuin roomalaiskirjassa on, me ei tiedetä ihan täsmälleen ehkä Herran tahtoa johonkin asiaan liittyen, niin sitten rukoilee hengessä, niin sä rukoilet täydellisesti Jumalan tahdon mukaan sen tilanteen puolesta. Koska silloin, kun sä rukoilet kielillä, niin tietysti sä rukoilet hengessä, etkä sitä omaa juttua siihen. Että se on hyvä. Tai sitten, tämäkin on musta mielenkiintoinen, jos on joku asia, niin etit Jumalan sanasta siihen liittyvät pari kohtaa, pari lupausta tai pari ennakkotapausta. Vähän niin kuin, että olisit menossa oikeuteen on näitä ennakkotapauksia. Otat kaksi Raamatun kohtaa ja vetoat siihen sanaan, koska Herra toteuttaa aina sanansa. Ja jos on sananmukainen rukous, se toteutuu. Me halutaan tietysti tätä omaa juttua, mutta se on tosi tehokasta, kun sä otat sanasta jonkun. Esimerkiksi Asko parani syövästä, kun se otti Raamatusta yhden kohdan. Kaikki mitä rukoilet ja annat usko saaneesi, se tapahtuu sinulle. Niin kauan se meni henkeen ja sitten tapahtui muutos. Eli sana on tosi tärkeä. Otat yksi tai kaksi kohtaa, laitat vaikka jääkaapin oviin tai kirjoitat tuonnekin sen verran näet vaivaa ja vetoat siihen sanan kohtaan, niin silloin alkaa tapahtua. No niin, ja sitten myöskin elämässä tulee näitä myrskyjä,
Ja sitten kun sä rukoilet paljon kielillä, niin sä oot valmiimpi niihin myrskyihin, jos sulla on semmoinen mahdollisuus, että, tai olet saanut sen, että oot täyttynyt pyöläinjällä, koska se hengessä virittää. Kielillä usko tulee tietysti Jumalan sanan kuulemisen kautta, siis usko perustuu siihen, mutta kielillä rukoilet virittää sut hengen maailmassa ja asemoi niitä asioita hengessä. Niin sit kun sä rukoilet kielillä, niin sä oot ihan valmis siinä tilanteessa, tai on joku ahdistava tilanne. Monet, siinä on niin paljon todistuksia, että ihmiset on ollut ihan ääritilanteessa, esimerkiksi teloituskomppajien edessä vaikka jossain Kiinassa, ja ne on alkanut rukoilemaan kielillä. Niin ne on yhtäkkiä vapautunut siitä tilanteesta, ja ne on saanut tiedon sanan tänään. Kielellä rukoilu on todella voimakasta. Se on, ja siksi saatana vastustaa sitä paljon, ja näin. Mutta kielellä rukoilu on todella voimakasta, ja siinä on valtava auktoriteetti, kun me rukoillaan kielillä. Ja tietysti sana, kielellä rukoilu ja sana, eli me rukoillaan kielillä, tai niin kuin hengessä, ja me rukoillaan myös ymmärryksellä. Mutta kaikki myrskyt laantuu aina. Kaikki myrskyt laantuu, tulee näitä erilaisia tilanteita, mutta muista se, että niillä on taipumusta järjestyä. Okei, eli me rukoillaan siis hengessä palavana, hengellä ja ymmärryksellä. Ja sitten toisaalta myöskin kun rukoilee kielillä, niin alkaa kuulla herkemmin Herraa. Että se tulee tosi nopeasti se, että niin kuin tämä Keith Jenkins oli täällä, että hän kuulee saman tien Herralta, mitä, jos hän kysyy jotakin. Usein me kuullaan Herralta, mutta me ei aina haluta kuulla. Tai sitten me ollaan, niin jospa nyt kuitenkin niin kuin vielä. mutta Herra kouluttaa meitä semmoiseen välittömään kuulijaisuuteen. Vähän niin kuin armeijassa, niin ne, jotka on ollut armeijassa, niin sitä ei voi silleen, niin kuin, että jos Herra sanoo näin, niin etkin sä jäät miettimään ja viivystyvät sitä asiaa. Sitten se tilanne menee johonkin. Eli meidän tulee, vaikka ei kaikkia ymmärrä, me ei tarvitse ymmärtää kaikkea, mitä Herra sanoo, vaan toimit sen mukaan. Ja Asko puhuu täällä usein siitä, että Herra johdattaa meitä sisäisen johdatuksen kautta. Eli jos sulla on jossain ratkaisussa semmoinen epävarma olo tai ihmissuhteessa semmoinen, että siinä on jatkuvasti jotain härveliä ja vaikka sä yrität, mikään ei onnistu. Siis semmoinen niin kuin jatkuva härveliä mietit, että oletko menossa naimisiin vai etkö. Niin jos siinä on koko ajan härveliä ja semmoista sekaannusta, niin se todennäköisesti ei ole Herrasta. Ulkopäin voi tulla tosi iso vastustus, mutta Herra johdattaa semmoisen, että sulla on kuitenkin rauha, niin kuin hengen rauha, että tämä asia on semmoinen sametinpehmeen rauha, että tämä asia on näin. Ja sitten sulla on vakaus ja rohkeus mennä eteenpäin. Okei, mutta meidän ei tule antaa peloille eikä epäilylle sijaa, eikä lannistumiselle. Että jos on esimerkiksi parantumisasia kuolemaan asti, juhlistatte, että olen parannut, että jossakse ei haavojakaan. Mutta jonkun ihmisen kohdalla voi tulla esimerkiksi sana, että jos rukoilet, että Herra ottaa hänet ja näin, että Herra antako siihenkin viisautta kaikkea. Mutta kuitenkin niin hengessä palavana, täällä roomalaiskirja 8.26, henki auttaa meidän heikkouttamme, sillä me emme tiedä, miten meidän pitää rukoilema niin kuin rukoilla tulisi, mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla. Mutta sydänten tutkija tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä. Okei, glory be to God, ylistys Herralle. No sitten vielä, niin mä sanoinkin tästä jo, että Jumalan sana on Jumalan tahto. Toinen Pietarin kirje 1:4. Hän on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, eli Jumalan sanassa, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. No Herra on halunnut täyttää kaikki meidän tarpeemme, hengelliset, fyysiset, materiaaliset, näin. Mut Jumalan sanassa on ihan mieletön määrä lupauksia. Ehkä Jack Mintalla tietää, kuinka paljon siellä on, mutta tuhansia. Niin siitähän on semmoinen esimerkki, en tiedä onko se tosi tarina. Mutta siitä puhutaan paljon, että oli mies, joka meni laivalla Yhdysvaltoihin. Ja sillä oli lippu, jossa oli kaikki kapteenin pöydässä, jossa voit istua illallistaa ja kaikkea tämmöistä. Mutta hän oli koko matkan siellä, söi voileipäkeksiä ja joi vettä, kun hän ei tiennyt, mitkä hänen oikeutensa on. Niin se on sama asia, että jos meillä ei ole tietoa Jumalan sanan lupauksista, niin sitten me ei tiedetä kaikkea, mitä Herra on meille niin uskonut. Meillähän on papillinen arvo, että me ei ole kolmannen luokan kansalaisia. Ei ole enää sillä tavalla, että on vaan ne liberipapit, niin kuin joskus suomalaiset on nämä liberipapit, ja ne on niin kuin Jumalasta seuraavia. Vaan niin kuin Maria Littiardo usein sanoi, että se on aika jännä, kun me ollaan jokainen kuningaspappeja Raamatun mukaan, Jeesuksen veren tähden. Kuningaspappeja, niin sitten me palvellaan tietysti niin kuin Jumalaa, me palvellaan lähimmäisiä ja
ja siis uskovia, mutta sitten me palvellaan tietysti sielujen voittaminen on se ihan ykkösasioita. Eli meillä on tämmöinen arvo, ja me ei olla periaatteessa, jos pyhähenki antaa sulle täältä ilmestystä, niin me ei ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan voitelu opettaa meitä. Silti Raamatussa on nämä hengen virat, koska pyhät tulee tehdä valmiiksi palveluksen työhön. Ja sitten me jokainen tietysti autetaan, tulee uskoon tulevia. Mekin autetaan taas niitä eteenpäin. Mutta sitten on niinku hengen virkoja, niinku opettaja, paimen, pastori, evankelista, profeetta, jotka varustaa niin, ei silleen, että sidotaan seurakuntaa, vaan me lähetetään liikkeelle. Mä tulen kauan tämän valttiin, kun mä tiedän, että mulla on vaan 50 aikaa. Halleluja, glory be to God. Kiitos Herralle. Hebraiskirja 1:6, mutta ilman uskoa on mahdotonta miellyttää Jumalaa, sillä sen, jonka Jumalan tykö tulee, täytyy uskoa, että Jumala, mitä? Että Jumala on, ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Eli jokainen meistä saa palkkion, koska me ollaan tultu paikalle, ihan fyysisesti. Varmasti saa tuolla näin, mutta sitten kun sä niin kun teet jonkun asian Herran tähden, niin siitä tulee palkkio. Kaikesta tulee palkkio, niin kuin Harri sanoi hyvin tuossa. Aamen. Joo, kiitos Herralle. Sitten jos on vielä tämmöinen, että sulla on joku rukouspyyntö, niin mä en ole tätä kauheasti toteuttanut, mutta mä kuulin semmoiselta Joshua Selmanilta, että se on erittäin tehokasta, jos sä kytkes sen sillä tavalla, että tämä auttaa myös samalla Jumalan kuningaskuntaa eteenpäin, niin sekin on tehokasta auttaa sitä rukousta eteenpäin. Ja sitten täällä vielä kerran tämä... että älkää mistään murehtiko, Jumalan sana sanoo Filippiläiskirjassa, älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Silloin Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelee teidän sydämenne, ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Eli, niin kuin mun ystävä, kiitos, mutta siis siinä voi olla vähän parempi asenne. Kiitos. Vaan kiitä, niin totta kai se on niin kuin vanhemmalle isälle, siis meidän taivaassa isälle miellyttävämpää, mutta siinä on myöskin usko, kun sä uskossa jo kiitä. Kun meidän tapa on se, että me luovutetaan se asia Herralle, Herra voi sanoa, luovuta tämä asia tai henkilö tai tilanne, lapsi tai joku muu minun käteeni, joo. Niin sitten hetken päästä taas me aletaan uudestaan murehtia. Niin kun meidän tulisi luovuttaa, kun se on Herran käsissä, ja sit sä alat kiittämään uskossa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Nyt mä päätän. Kiitos Herra siitä, että sä oot antanut meille näitä uskon avaimia Jeesuksen nimessä, että me voidaan uskossa toimia ja käyttää auktoriteettia. Me kiitetään siitä. Kiitos Herra Marikastakin, sä oot antanut hänelle ilo Herrassa on sinun väkevyytesi ja hänellä on niinku tämmönen Esterin armoitus. Kiitos Herra siitä elämänveden virroista, jotka virtaa ikuiseen elämään. Herra, kiitos, että siunaat hengen maailmassa ja myös taloudellisesti meitä jokaista Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra siitä, että me noustaan siihen auktoriteettiin Jeesuksessa, Kristuksessa, koska meidät on asetettu taivaallisiin yhdessä Jeesuksen kanssa. Kiitos Herra siitä, että meillä on auktoriteetti käyttää Jeesuksen nimessä, Herra kallis, valtaa ja voimaa. Kiitos Herra Jumalan tahdon mukaan. Kiitos Herra siitä, Jeesuksen nimessä. Halleluja. Glory be to God. Hyvä puhe.